puhutaan tekoälyn kielimallista, mutta mikä se sellainen oikein on, tosi vaikea tajuta. Tässä simppeli katsaus tekoälyn konepellin alle. Koneelle on opetettu kieltä näin. Otetaan lause ja poikkaistaan lauseesta loppu. Esimerkiksi taivaan väri on. Koneelle on syötetty 1000 miljardin sanan tekstit. Nyt se tietää, että seuraava sana on tosi usein sininen, koska useimmat linkit osoittaa siihen. Näin kone oppii luomaan tekstiä sana kerralla. On syntynyt valtava sanaverkko, jota kutsuvat hermoverkoksi. Mutta ei siinä vielä kaikki. Mitä jos käyttäjät päättää, että haluttu sana on virkistävä? Kone osaa myös hienovirittää mallia ja oppia tämänkin. Näin voimme hyötyä tekoälystä superosaavana tiimijäsenenä.